Tervehdys, minä olen herra Monotoni ja tänään jatketaan Supermarket Simulaattoria. Joo, viimeksi taistin viimeisenä tilailla vähän kaikkea mitä puuttuu ja mitä mä luulin, että puuttuu. Mutta tehdään pieni tarkistuskierros. Hinnat pitäisi olla ok, ne muistaakseni siinä lopussa tarkistettiin. Sitten mä en kyllä yhtään tiedä, mitä tuo kadulla on noissa bokseissa, mutta näkyisikö jossain tossa ketsuppia? Ei ku hot sauce. Damn. Häh? Ei se jumittanutkaan. Olisiko täällä ketsuppia? Ketsuppia. Öljyä pirusti ja ei näy ketsuppia. Okei. Okay. Eli käydään tilaan yksi laatikko. Mä nyt tarvin sitä. Paitsi jos noi ehtii tekee jotain. Damn. Mihin se tippu? Ei. Oi paska. Tästä tulikin hyvä. En löydä. Joo. Onks sulla ketsuppilaatikko? Tietysti sulla on se ketsuppilaatikko. Kiitos. Pilasit kaiken. Mun piti siirtää noin hyllys toiseen tossa, mutta en mä sitten siirtelekään. Katsotaas, jos tätä siirrettäisiin hieman. Ja tätä. Ja sit tossa on toi. Oho. Tää vaatii aika paljon tilaa. Aika paljon enemmän tilaa kuin mitä mulla on käytettävissä näköjään. Jos siirretään sit tohon väliaikaisesti ja näitä vähän pois tuolta. Ja saadaan kulmahylly ensimmäistä kertaa. Joka on muuten, voi hitto. On muuten ihan perusiista. Ei. Ja täällä ei ole yhtään tilaa. Siis, voi hitto, tossa on tommonen. Okei, elikäs. Tehdäänkö plan B? Oikeastaan voisin avata tämän kaupan jo muuten. Oho, tää onkin. Joo, siinä oli tommonen hylly. Oho, kokeillaas nyt. Menisikö? Oikeesti. Häh? Can't throw here. Come on. Onko se nyt tän. Se on ihan kiinni täälläkin. Elikkä tää on vaan tehty just ikävästi tää koko kauppa. Avataan nyt. Joo. Okei, elikkä can't throw here. Mitä toi valittaa? Elikkäs ruvetaan laajentamaan kauppaa mahdollisesti. Ei oo kyllä varaa vielä, mutta growth section 7, 6700. Eli yhden päivän tiedestit, jos saadaan sillä lailla kivasti ilman, että tarvii hirveästi tehdä mitään. Eli biochuissia näyttäisi olevan. Biochuissia ja vettä. Olisiko. No, tilataan kumpaakin biochuissia tonne. Nyt noilla näyttää meinaan työt loppuansa pihalla. Se ei ole hyvä juttu. Biochuissit. Kumpaakin pari kappaletta ja sitten waterit. Noin, sieltä vähän lisähommia teille. Laiskottelikohan ne vaan. Shushia. Larke. Se maksaa. Oi vitsi. Voiskohan kahvi vähän vähissä? Kahvia. Coffee ja kumpaakin. Voisi tilata paljon oikein. No, en teillä vähän tekemistä. Jaas, jauhoja sulle aika paljon. Hitto. Korvakikut ja. No niin. Mä oon jumissa tässä kassassa. Ja näköjään
voisi laittaa noin hemmetin Logitechin ilmoitukset pois, että Caps Locki käytössä, pois käytöstä. Pois kaikki tommoset. Se ei näy ilmeisesti videolle, se ei näy, se on vaan mulla tossa overlayina, niin ärsyttäviä. Mm, 2950. Katsotaan, seuraillaan vähän, että jos tuotteet alkaa käymään vähin jossain. Oho, mitä ihmettä? Täällä on jotain näkymättömiä seiniä. Olikohan tässä, kun toi asiakas tulee, niin se varaa itselleen se jotenkin tosta ruudun. Juu, nyt siitä pystyi kulkee. Mutta siihen tuli jo toi asiakkaan joku hitboxi ennen kuin se oli siinä. Okei, te pöllitte oikein muroja kunnolla sieltä. Olisikohan honeybees muuten vähän vähissä? Honeybees. Tilataan pari boksia niitä. Ja sulle kortilla 4955, selvä. Elospakettiakin kuuluu. Oho, kanaa ja oi vitsi, täältähän tulee paljon ostoksia. Mitäs se sanoo? 232. En tiedä, onko ennätys. Oliko se ennätys jotain 277, mutta hyvät myynnit oli siinä. Voisi tilata jauhoja. No niin, nyt se Caps Lock on vielä päällä. Joo. Olisikohan taas tota peanut butteria ja ehkä ketsuppia. Peanut butter ja ketsuppia. Katsotaan, saadaanko virheetön päivä. Oho, jälleen kerran. Oliko siinä näkymättömiä tuotteita vai piipasko se samaa tuotetta niinku useamman kerran? Viime jaksossahan taisi olla niitä näkymättömiä tuotteita. Elospakettia. Majoneesia. Elospaketti. Mayonnaise. Ja maksikouniakin ja miksei totakin. Kaikkea mitä tuli samalla hakutuloksella vaan. Shata kolme jotain. No has, nyt on paljon kaikkea pientä, mutta no niin, tuli sieltä jotain vähän isompaakin. 385. Mitäs sulle? Oho. 162. Voi vitsi, täällä on jonoa jo. Aika paljon. Eks mä tilannu? Joo, toi tuokin siihen. Jauho on hyvä. Ehkä shampoota, potato packia ja olisiko muuten, mikä on kanatilanne? Kanaa voisi ottaa. Ja parmesania ja muuta sellaista roskaa. Kolme ja cheesit. No miksei mozzarellaakin varastua. Potato bageja. Chickeni. Ja sitten, olisiko kestosuosikkina toilet paperkin. Ai niin, ja sitten, oho, perhana. Mikäs tää oli tää shampoo? Valot. Miten sä tapa? Haluatko sä kassalle töihin vai?
Oi vitsi. Ehkä se odottaa, juu, kaikki checkoutit on täynnä, niin ehkä se on semmonen. Joo, se, ne tulee tohon noin aina pällisteleen tähän kassan lähelle, kun checkoutit on täynnä. Selvä. Neljä, neljä, kolme, viis. Oho, 385. Katsotaan, jotain 60 asiakasta varmaan, tai siis 65 plus miinus jotain. Pitäisi olla asiakkaita aika pitkälti aina. Ja kun store leveli on noussut koko ajan, niin se ilmeisesti liittyy tähän, kuinka iso tämä myymälä on. Pinta-alaltaan enemmänkin, että paljonko asiakkaita tulee. Katsotaan, jos sitten muuttuu radikaalisti toi. Siinä ne vaan odottelee. Ai vitsi. Noin. Selvää, 123. Oko. Okay. Joo, se kassa kiinni. Mitäs 80 senttiä? Ok. En mä jaksa odottaa. Noin. 80 tasan aika hyvin. Ja dollari takaisin. Ja sulle 10.50. Jees, millainen päivä meillä oli? Ei virheitä, nice. Total profit 962 vaan, mutta sellaista se on. Upgrade cost 4.20. Sushi ja hot sauce. Sushi, hot sauce. Kumpi sushi? Oliko se pieni? Oho, se ei sitten paljon ilmeisesti muuttunut. Okei. Okay. Paljonkohan se päivitys oli? Cleaneri, shampoota. Cleaner shampoo. Ainakin. Ellei sitten tuo kadulla on vieläkin sitä eiliseltä. Vitsi, kun toi ei sulje eskillä tätä ikkunaa, vaan se lähtee koneelta. Tarvis vaan tottua tohon. 6700, hei! Aika hyvä. Mutta tässä menee, maksetaan laskut pois. Ei olekaan enää. Eli kauppa auki. Nyt me saadaan, ollaan niin lähellä päivitystä, että se voi jo haistaa. Parmesaania ja mozzarellaa, miksi niitä on noin vähän? Menikö eilen mukaan niin paljon sitä tavaraa? Jotenkin mä en usko. Mä rupean itekin hyllyttää. Vihdoinkin. Ai. Pitkästä aikaa. Tää on nykyään harvinaista herkkua, et saa pistää hyllyyn mitään. Milk. Tää oli ihan random ostos. Joo. Heti uutta, kun se ottaa. Can't throw here. Mikä juttu toi on? Enää ei pysty heittelemään niinku mitään, vai? Gaio. Joku on ehtinyt. Pitääkö se olla se... Noin. Ainakin tossa pystyy heittämään sitten. Mitäkö sen olla kiinni sen laatikon ennen kuin pystyy heittämään? Oho. Gol, 75.
Next. Tämä tyyppi näyttää tutulta. Ei sillä niin kuin... Enkä tarkoita, että on nähnyt tässä pelissä ennen, vaan ketä se muistuttaa. Ei kai se... Ei Bill Clintoni, mutta mustana. Varmaan semmonen vipa tuli siitä, en mä tiedä. Ja nuorempana tietysti. Ei varmaan nykyään näytä enää samalta kuin muistikuvissa. Kymmenen, 90. Ja 83, 85. Thank you. Mitäs myymälä näyttää? Ai niin, toi pansati, mä koko ajan niinku... Mä katson, että juu, sitä pitää ostaa, mutta mä en ikinä pääse koneelle asti sen tiedon kanssa. Sushi pansati, nyt lähtee. Hei, noi kaikki muut kassat on muuten kiinni. Ilmankos täällä ei kuulu mitään ääniä. Voi paska. Voi voi. Ja tunaakin piti vähän ostaa. Toi vei kaikki tuolta varmaan. Ja hyvä, että toi säilyy tiettyne asetukset päivästä toiseen, mutta joskus sitä toivois, että... Oho, ei säily. Katsotaan taas. Hää, vitsi, oli vähän kuumaa vielä tää musta tee. Mitä? 71. Vedetään nyt sitten yhdellä kädellä, mutta mä luulen, että mä oon silti vähän nopeampi kuin noi automaatit. Tietty hyvä, että mä aina sanon niitä automaateiksi. Mm. 118. No. 15. Seitä 5. Tarvitsisi vähän mennä tekemään kierrosta taas kohta. Ah, no niin. Vitsi, täällä pöydällä pyörii kaikkea ylimääräistä tavaraa. Ei siinä muuten, mutta tulee näppiksen päälle jo. 485. Oho. Tuolla on vielä semmoinen ilmekin, että jumalalla se pöllii kohta kassan tosta. Noniin. Mitä puuttuu? Riisiä. Candy. Riisi, candy, crispy ainakin voisi olla. Rice. Candy. Perhana. Risi, Jesse, Candy ja sitten mitäs muuta mä... Niin se oli Crispy jo. Crispy ja sitten munat. Ja ehkä biotsuisit taas. Ai niin, nyt se Crispy sinne väliin, kun... Se meinaa unohtua. Noin, vähän kananmunia erilaisia. Ja sitten biojuicit. Noin. Ja valoja päälle. Nyt olisi varaa siihen laajennukseen, mutta otetaan se huomenna aamulla. No. Huomenna aamulla siitä, niin... 5440, niin on varmasti laskut maksettu ja sitten vaan tienataan koko päivä ahkeraan, niin... No vitsi.
Noin. Aha. Ei, ku hitto. Se jonottaa tolle kassalle. Mutta tuo jono kulkee vaan tämän kassan läpi. No niin, mysteeri selvis. 22530, nice. Ja 5855. Joo, 90 senttiä ja sieltä tulee joku. 11.40. Mä odottelen hetken aikaa. Okei, kiinni. Ja kiinni. Hoidetaan itse päivä loppuun. All checkouts are full. Ai, täällä on niin paljon asiakkaita vielä. Ja se tunnaa. Damn. Tuna, täytyy muistaa. Mut sen nyt tietysti näkee siinä kierroksella sitten aamulla. 294, joo. Ai niin, muuten paljon asiakkaita oli viime yönä, ei kun päivänä. Mä en huomannut kattoa, mutta mä oletan, että samoissa pysytään. Aha. Joo. Näkymättömiä tuotteita on alkanut ilmestyä aika paljon. Mikä on mielenkiintoista. Sitä ei tapahtunut kyllä ennen. Tänään ja eilen, kun mä oon pelaillut tätä. Eli siis tää ja viime jakso. Tainnut olla ainoat. Mitään päivityksiä ei ole tullut. Mutta. Ainut erilaisuus, mikä mulla on ollut, että on toi, että YouTube. toi. Taustalla toi Opera uploadaa tonne YouTubeen tavaraa tälläkin hetkellä, niin 69, nice, mutta ei yli 70 vieläkään. Oh, steak, hand soap, milk, salt. Steak, hand soap, milk, voi paskaa. Milk taisi olla se yksi sitten. Oliko se... Ei toi maito, vaan se on tää toinen. Yes. Muistinko kaikki? Kätevä. Siellä oli laatikko valmiina. Okei, meillä on 9 000 rahaa, eli tää vaikuttaa nyt lupaavalta. Laskut maksettu. Niin, management. Se on täältä. Growth ja Section 7. Millaista tuli? Tai siis, no siis sehän tiedetään, saa vaan ton nurkan tuolta. Nyt sitten se iso laatikko. Laitetaan se tonne. Niin nurkkaan kun saadaan. Ja. No varmaan nää siirtyis tähän. Eiku hetkinen, täytyy aloittaa täältä. Tässä taisi, vitsi kun ei ole sitä snap to gridia millään tavalla, niin... Meneekö toi sitten tohon väliin? Et oo tosissas. Noniin, hyvä. Täältä varmaan tulee sen verran tilaa.
Onko siinä? Yes. Hetkinen. Pitääkö se nyt vielä vähän säätää? Eikä se pylväs ole siellä taas. Ei, pitäisi olla. No niin. Sitten tämä. Mutta sitten tuleekin ongelma todennäköisesti. Joo. No kylmähyllyt ei olekaan ihan niin justiinsa. Eli jos toi siirretään pois ja laitetaan tää tilalle. Noin. Ei se nyt ihan... ihan mennyt nappiin taas. No niin, eli nyt meillä on uusi kulmahylly. Ja tää... voi paska. Tää laajeni niin kuin ihan mielettömästi, mutta... Mutta... tää on nyt vähän jotenkin sekainen. Laitetaan toi tonne. Ja sit oikeastaan... näitä vähän väljemmin tuohon. Noin. Ja sitten tässä on vielä, tääkin hylly on täynnä, tuossa on tavaraa. Ne voisi siirtää muualle. Rahaa muuten jäi ylikin aika paljon. Tilataan parit majoneesit. Ja avataan tää kauppa nyt kuitenkin. Eli... siis. Älä nyt perhana tuo niitä majoneesia tänne. Kiitos avusta. Taas voi hitto noitten kanssa. Noni. Tehdään tonne tommonen... Ah, sä tulit sitä hakee. Älä nyt sitä! Moi, mä oisin tarvinnut. Tonne kulmaan nyt noi soosit. Mut hetkinen, yksi ketsuppi. Tää on hot soosia vai? Ei, kun toi on ketsuppi. Eli hot soosi on tuolla asti. Jee. Yeah. Hot. Ai niin. Miksi mä tilaisin kaksi? Se altistaa vaan sekoilulle. Vähän noin. Nyt alkaa asiakkaat sekoileen, kun nämä paikat muuttuu täällä. Varmaan henkilökuntakin alkaa sekoilee. Totta noin. Niin, jos susut siirtäisi yhden alemmaksi ton riisin tonne, olisi ehkä vähän loogisempaa. Sitten tietysti, jos olisi oikein looginen, niin täällä olisi näitten jatkeena toi yksi. Noin pussit näyttäisi ehkä kivalta siellä. No. Seuraavaksi lisää tuotteita sitten, kun on myymälä laajentunut, niin nyt on taas tilaa sille. Oho. 4-5. Okei, mitäs meiltä puuttuu? Sussia voisi tilata. Ja kylmäosastoa voisi vähän muuttaa. Se on kun...
Vitsi, kun miten tuonne nurkkaan saisi jotain. Siellä tarvitsisi olla melkeinpä tämmönen hylly. Mutta mitä laittaa keskelle kylmäosastoa semmoista, että se olisi loogista? Toisaalta. Täällähän on näitä... Missä ne muuten on? Hetkinen. Tossa. Jos näitä maitoja veisi sinne. Sitten siihen nurkkahyllyyn. Ne vie nytkin jo 4 hyllyä. Olisikohan... Niin on tietysti seuraavassa muuten product licenssissa. Saattaa tulla jotain juotavia, jotka ei vaadi kylmäsäilytystä. Mulla on vähän sellainen fiilis. Onks tää täällä sitä hot juicea? Mites tää nyt kokeillaan? Se pystyi heittämään ton, vaikka kansi oli auki. Eli se ei ollut sitä, mitä aikaisemmin kuvittelin. Laitetaan... Oho, majoneesia yksi paketti. Ja jatketaan tätä epätoivosta. Ai vitsi, niitä olikin noin. Eli ketsuppia sittenkin. Ketsupilla pystyy ehkä pyörittelemään niitä siellä. Nyt ette vaan ota sitä. Noin. Ja sitten... Et nyt... Just näin. Mä en pääse koskaan eroon tosta. Mikä sopisi tonne ylähyllylle sitten näitten kanssa? Hei, Susun brown sugar -versioma on lopussa. Mä tilaan sitä vaan yhden laatikon taas. Vähän lakas. Noin, nyt saadaan nää siirrettyä yksi alemmaksi. Yes. Mikäs tää? Yes. Tähän menee aikas hyvin. Eli sitä elpouta nyt lisää. Ja nyt tota vähän lisää. No niin. Nyt noi saa jatkaa sitten siitä. Valo päälle. Pientä uudelleenjärjestelyä. Stressaavaa. Myymälä täytyy pitää koko ajan auki. Mutta järjestellä tässä lennossa uudelleen. Ja sitten kun noi apulaiset on vähän tommosia dianavuliaita välillä. Ja se muuten... vitsin kylmähyllyt. Mut se tuna, onkohan se lopussa? Katsotaas. Voisi olla muuten varaa product licenssiin aika pitkälti... heti. Katsotaan. Toisaalta toivottavasti ei tule kalliita tuotteita, mutta toisaalta toivottavasti tulee kalliita tuotteita. Niin saadaan vähän rahaa kulkea täällä. No niin. Ei valitus. Ja toi oli vielä toi sushi, mistä mä... Sanoinkin jossain vaiheessa, mutta en tilannut sitä. Oi hitto. Ei saatu virhe tätä päivää. Joo, kiitos. Oi voi, täytyy laittaa heti koneelle. Sushi.
Paljonkaan niitä tulee sillä no itse tonni. Katsotaan se product license. License ja 3,5 tonnia vaan. Nice. Ja sieltä tulee kaljaa eri kokosina. Ja sipsejä. Vodkaa, okei. Okay. Eli toivo on, että sieltä tulee... Mä luulen, että hei, kassalla onkin jo joku palvelemassa. No niin, mä hoidan asiakkaat loppuun. Shanoi. No joo, jätetään tässä. Välistä. Mises täällä? 4530. Noin, ja kiitos. 130 tasan, aika hyvin. Tommosella tuotemäärällä, että tulee täysin tasan. 6905, nice. Seuraava asiakas. Ja oho, sieltä tuli tavaraa. Ei ollutkaan kovin arvokasta. Mitäs sulle? 7385, joo. Ja oho, menit sitten maksaa noin suurella. No niin. Oho, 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 vessapaperi lopussa. Noin, 60 senttiä ja kaikki valittaa sushista. Oho, nyt on varmaan potato bagikin vähän vähissä. Olipas päivä. Mitä näyttää? Eli mitä 66 asiakasta oli kaupassa, joo. Salt oil orange. Salt oil orange. Salt oil orange. Salt oil orange. Kiitos. Sitten tilataan ne. No, otetaan product license ja sitten shushit. Ja sitten ne uudet tuotteet. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Sixpackkejä. Jos mä tilaan nää yksi kerrallaan, niin voidaan... Onko se tää? Ei. Tämä. Millaisia sijaa on? Nää menee... Jep, ne on tollasia. Okei. Dota. Elikkä toisin sanoen, siirretään tätä jonnekin Perseesiin. Ja kadulla on ehkä tämä paketti. Katsotaan, mitä tää vaatis. Näyttää ihan hyvältä. Näyttää hyvältä, mutta... Oi vitsi. Jos ton oven sais pois tosta, niin olisi aika kiva. Noniin, mahduksä. Kaikki tulee tähän nurkkaan töihin. Et sä perhana mahdu sinne. Ja tää on muuten nytten... Se on niin kuin niin siinä, että... Ja nää on tiivistetty varmaan äärimmilleen. Joo. Ja tääkään ei liiku tonne enempää. Oh-oh. Nyt mä irrotin sen ja mä en saa takaisin sitä enää. Hei, tuliko vähän tilaa? Okei. Okay. Ei täältä irtoa muuta kuin millejä. Joo, ei. Ei taida irrota, ei.
Harmillista. Ui, tosta irtos senttejä. No, ja. Ai. Sitten, missä se on se kulma? Hei. En mä nyt voi hukata yhtä kulmaa. Ja tarvitsi vielä ton verran ainakin. Oi vitsi. Okei. Eli muutetaan koko höskä. Jos tehdään näitä vähän erikseen tänne ja sitten... tää hylly. Hetkinen, miksi tässä hyllyssä on... Ei kun niin, mä tein sille vahinkosa lapu. Joo. Ja sitten se kulma, katsotaan. Onks tää myymälä just väärän pituinen? Just, siihen jää tommonen. Oikeesti. Tämmösiä rakoja sitten jää. Tätä ei ole selkeästi suunniteltu kovin tarkkaan. Toi on ihan törkeetä. Mut toisaalta toi ovi. Ahaa. Mitä hittoa? Ai mä seison itse sen tielläni. Toisaalta niin. Toi, no niin, no näet vois olla kyllä syvemmälläkin. Nyt toi oviongelma vähän niinku peittyy enemmän. Kun se jatkuukin tosta melkein suoraan. Ootteko te muuten ihan... Te ootte ihan työttöminä täällä. Eli jauhoja, teetä, kahvia vaikka teillä nyt. Saatte jotain ihmeteltävää. Tii. Noi ja... Jauhoja. Ai niin. Onneksi niillä on päiväpalkka eikä tuntipalkka. Mutta toisaalta aikakaan ei etene tällä hetkellä, niin... niin sen ei ole paljon väliä. Okei, sit koneelle. Tilataan lisää kaljaa. Ja nyt sillä asennetaan se... Asennetaan. Laitetaan siihen pari hyllyä sitä. Toi pois. Vai pitäisikö laittaa enemmän? Viran tää vaikka tohon. Katsotaan ne muut tuotteet ensin, että millaista täällä on tulossa. Geg. Tää kuulostaa siltä, että vaatii tilaa. Joo, se menee siihen. Okei. Oho, se on kallista. 26,50. Joo. Ja sitten siihen hintaa 12. Sitten mitäs muuta meillä on tarjolla? Lisää. Ja sitten on vielä toi vodkakin siinä. Mutta toi on vähän niinku meidän kaljahylly nytte. Onks tääkin? Fridge. Okei. Okay. Pitääkö tosta tehdä tilaa sitten kaljalle? Damn it. Okei, okay, eli toi seuraavakin on oletettavasti sitten kylmää. Ja niin, fridge, shelf. Noni. Eli vodkat siihen saadaan. Joo. Tohon tarvitsisi saada jotain. Tää kauppa on ihan sotkusa.
Katsotaan, otetaan tuolta toi yksi tommonen. Minun. Hyvä, ei edes kiinnostanut. Noin. Siirretään täältä vähitellen näitä pois. Noin. Hyvä, hyvä. Vielä yksi. Ei kun kaksi. Damn it. Nyt tällaisetähän mä vähän tämmönen niinku juomakorneri sitten, ja tää jatkuu tosta juomina eteenpäin. Mutta toi kallia, hemmetti, pitäisi saada jotenkin sinne. Tästä tuli nyt ihme järjestelyä. Single fridge. Ei, kyllä aina ostetaan doublina. Freezer single. Joo, olisiko näissä displays? Nämä vie vaan turhaan tilaa. Näissä ei ole paljon tuota kapasiteettia. Niin. Joo, ei paska. Laitetaan siihen väliaikaisesti. Väliaikaisesti. Taas se jää siihen ikuisiksi ajoiksi. Noin. Ja mutta mä en pääse itse kulkeen siitä. Noin varastotyypit, nehän vetää läpitte vaan. Noin. 305 market price. Vähän kallista kaljaa. Vodka taas näytti olevan aikas hitohalpaa. Sitten. Joo. Et perhana vie sitä. No niin. Siihen 4.30. Sitten mikä on zips. Laitetaan humus vielä tosta. Jaa, nopeeta. Noin. Mä unohdin laittaa muuten varastopaikan. Oh, tää on muuten iso. Ja tässä on... Jaa, sitä menee kahdelle hyllylle automaan. Yhdestä boksista, okei. Sitten sipsit. Sipsit. Mitä hittoon nää vois laittaa? Cleaning products. Eikö se ole aika looginen? No tässä on muuten vapaa hylly. Okei. Okay. Oho, kyllä on kallista sipsiä. Taitaa olla jotain importtia. Ei vitsi. Taas tuli. Te veitte kaiken. Mun piti laittaa tälle kaljalle muistaakseni toi paikka. Eli edellinen kalja on tuolla. Laitetaan toi tonne. Mitenkään tänne mahtoi mennä? Onko vodkallakaan muuten paikkaa täällä? Laitetaan sille paikka. Joo. Olisikohan tää nyt taputeltu tää uusien tuotteiden puoli? Oliko tälle paikkaa? Oho, tää vie muuten tilaa. Annetaan sille tosta oikein kunnolla paikkoja.
Sipsei, ei kun pikkukaljalle ja sipseille voisi antaa lisätilaa. Tästä tuli nyt ihme säätöä. Mä tein tästä liian monimutkaista itselläni, ihan turhaa. Noin ja... Sitten se sixpacki. Ei oo rahaa. Damn. Häh? Mikä tää on? Hei! Se lähti liikkeelle. Okei. Okay. Katsotaas, täällä on juomia. Joo, missä ne juomat on? Toi on juustoja tuolla. Siirretään pakastimia jonnekin väliaikaisesti. No niin. Ja tässä on... Tuleeko vähän kapea käytävä, jos on näin? On tää vähän ahtaan näköistä. Jos siirretään ton verran. Ja sitten tää tähdätään paremmin tohon. Mitäs täällä oli? Oliks tää... Juu, tässä on juustohylly. Noin. Kananmunat. Sitten siellä on jotain muusseja. Noin. Ai, tässä on juustohylly. Okei. Okay. Voi hitto, nyt juustohylly on jakautunut muuten kahtia. Se ei käy. Noni. Okei. Siitä tuli ihan söpöpaketti siihen. Ai, täällä on vielä yksi tämmönenkin. Potut. Okei, ja sitten... paljon tuohon jäi etäisyyttä. Jos tästä oikein niin kun, otetaan kaikki irti pinta-alasta, niin... Vähän ahdasta on. Ei tän tarvis olla näin ahdas, joten... otetaas toi. Jos ne potut laitetaan tänne. Why? No. Ei, toi ovi tulee vastaan jo. Damn. Kulmahylly olisi aika kova sana tuo. Jätetään sinne vähän enemmän tilaa ja potut tähän. Tää kassa on vähän huonosti, mutta... Niin. Hetkinen, täällä on tupla friisereitä ja tripla friisereitä. Mä en oo huomannutkaan. Näistä pitäisi oikeastaan hankkiutua eroon näistä tupla friisereistä ja laittaa triploja varmaan. Noin. Nyt toi tulee vastaan tosta. Näin. Vähän kauemmas tuolta.
Nyt on muuten koko kauppa sitten ihan sekaisin miettien sitä, että mä enää muista, mikäkin on ja kaikki on vähän niin ja näin, mutta nyt tää on järjestelty niin kuin tonne mahtuisi vielä jotain kaljaa tai jotain. Nyt tää on järjestelty sillai... Nää muuten epäloogisesti. Toi kolahylly pitäisi olla noitten välissä, että on lasi- ja muovipullot ja sitten vaihtuu näihin kartonkeihin. Ja oikeastaan muuten toikin pitäisi olla sitten... Niin. Joo. Mut joo, nyt tää kauppa on vähän niinkun... No on se kiva näköalapaikka, mutta tää nurkkahylly olisi ollut tänne. Aikas jees. Mites tän pakastimen asennus? Hei, se on tuplapakasti. Se jää tyhjäksi siihen. Noni, tää on valmis. Vähän outoa tää nyt on, kun kaikki on ihan eri tavalla, mutta... Ja ei tää niinku oikein miltään kaupalta näytä sillä lailla. Tietysti jos olisi hedelmäosasto, niin ehkä tää jotenkin, en tiedä. Vähän oudon näköistä joo. Mutta ei mitään, hei, jatketaan tästä oudon näköisestä kaupasta ensi kerralla. Tuossa järjestelyyn meni niin paljon aikaa, että mun täytyy kiittää jo seuraavia hommia. Mutta ei mitään, hei, kiitoksia katselemisesta ja se on moro.